No niin, moro Juntu, taas on vittu kolmas kerta, kun mä kuvaan tämmösen vittuun yksinkertaisen video. Toivottavasti nyt ei onnistuu, mutta... Joo, ainakin ensimmäisen syy, miksi on tullut vähän aikaa videota, eli... Heti kun kesäloma alkoi, niin mä tulin kipeäksi ja sit mä olin siinä vähän aikaa iskällä. Ja... Joo, mä oon sitten on muuten ollut vaan laiska, että... No, Karina ainakin on vaihtanut vähän paikkaa, mutta... Joo, kun pitäis ne saatanan jarruputket laittaa uusiksi. Sen tankki on otettu pois ja sitten kun on jarruputket on saatu, niin se, että pitää pohja, massa tästä tankki laittaa paikoilla. Ja joo, tässä olisi tää S-korttikin, että joo, tossa kolme päivää sitten koitettiin hinata vaihe päällä, jos se irtoissa se kytkin otettiin tuolla tiellä ykkösvaihteella, mutta se pyöritti vaan moottoria. Sitten oli yksi eilen vai toissapäivänä sitten hitun linnut. Niin koitettiin, niin laitettiin käyntiin, työnnettiin vähän, tuli pieni alamäki, niin työnnettiin ja sitten ykkönen päälle ja ajamaan. Ja hoitettiin vatkata kytkin, mutta ei toiminut, ei irrinnut, vaikka se lämpeni ja se sitä rasitettiin, siinä ei irronnu. Oli kyllä niin järkyttävää ajaa täällä kuolla ja voi. Mutta joo, ja ei ole mukavuus. Katsotaan sitten vasta projektin loppuvaiheessa. Ja... Joo. Sitten tossa eilen vai toissapäivänä niin koitettiin nostaa tätä autoa täältä keulasta. Laitettiin köyrät noihin renkaisiin. Tuli tommoset pienet lommot, mutta ei kai se haittaa. Ne kyllä suoristaa tosta. Suoristaa äkkiä, mutta olis kun tää Karina on saatu valmiiksi, niin se tuo pitää hinata tähän rampille ja irrottaa se vaihelaatikko. Eli sitä laatikkoa ei siis tarvi vaihtaa, en tiedä onko mä sanonut missään videossa, mutta kun nelonen on suora vaihe, niin se johtuu vaan perävälityksestä, minkä takia se on korkea nelonen, mutta joo, sit mennään tänne näin ihmettelemään. Ja joo, tässä on tää Saabi. Sekin on vähän muuttunut viime näkemästä, eli joo, siinä on kyllä nyt, no siinä on jotkut vanhat kilvet ja joo, tullut totta kai Wunderbaumeja ja karvanoppia ja stereo mennyt vaihtoon ja tässä on sitä hauska tarra, mutta se on vähän lähtenyt, mutta joo, ei tästä. Ei siitä sen enempää. Sitten mennään vielä. Niin sitten vielä tuo auto, mikä on tuolla. Niin... Joo, senkin laitoin käyntiin ja koitin ajaa. Oli silläkin niin saatana järkyttävä, kun ihan jokainen paikka koliisia paukkuu. Mutta siitäkin tulee sitten video varmaan tässä kohta puoliin. Ja Jetasta varmaan ja ehkä Saabistakin. Ja sitten mennään tänne katsomaan, että joo, tullu tämmönen vehe, elikkä joo, mä sanon rungon kaverilta ja toi kone on tosta Fudesta, mikä mulla oli, jonka mä siis myin tossa vähän aikaa sitten ilman konetta. Joo, tämmönen sähläys minikrossi tästä nyt on tulossa. Tuo kone kyllä toimii, se tuossa kaasarissa voi olla ongelma. Tuo alkuperäinen kaasari, niin tuolla starttipilotilla se kyllä rähtää, mutta joo. Sitten siinä on nyt kottikärryn renkaat sovitettu noihin akseleihin, että ne varmaan tulee siihen sitten kiinni, kun ei mulla ole muita renkaita eikä ole varaa ostaa tähän, kun ei tähän ole muutenkaan mennyt yhtään rahaa. Ja joo, siinä on Karina tankki. Pitää nämä raumat teräsharjalla vähän paremmin ja sitten maalata tää. Joo, sitten tässä on tää Jaava. Siinä on väliaikaisena tommonen minikrossin tankki, kun se pitää puhdistaa toi. Toinen tankki, siitä on kyllä video kuvattuna, että se tääkin pitäisi tulla varmaan kohta. Ja en tiedä, taas tämmönen peruslöpinä video. En tiedä, jotkut tykkää näistä, ei, mutta... Joo, kommentoikaa tonne alas, että minkälaista videoa haluaisitte nähdä, että
Ainakin Passatista, Jetasta ja Jaavasta ja Karinasta on tulossa video. Escortista nyt ei vielä ole tulossa video. Mutta joo, en tiedä. Kommentoikaa vaan alas, mitä haluaisitte nähdä. Että joo, tää oli tämmönen perus 5 minuutin löpinä video, mutta se olisi sitten ensi video, moro.